Tervetuloa tänne tämän kevään tarinallisen eli kerronnallisen musiikkituokioon Tarinaketun musiikkimatka. Nyt tässä konsertissa, kun on juonto mukana, niin pyytäisin yleisöltä ihan tämän juonen edistymisen takia, että ihan konsertin lopuksi minä pyydän, että kaikki esiintyjät lavalle, niin taputetaan sitten oikein railakkaasti ihan loppuun. Mutta kyllä minä tietenkin, jos haluatte ehdottomasti jollekin todella hienolle esitykselle ja väliaplodit antaa, niin taputtaa vaan. Mutta että yritetään aina saada juoni menemään eteenpäin, niin tarinasta tulee sitten semmoinen tiimi, jos voitaisiin näin sanoa. Mutta jos saan esitellä itseni, olen Tarinakettu ja tykkään tarinoiden kertomisesta. Ja jokainen tarinahan alkaa hyvällä alkusoitalla. Saanko pyytää Ritari Niilon sinut soittamaan alkukanfaan? Jonka pojan nimi on Heikki. Heikillä on kissa ja aika vauhdikas pukki. Yhtenä päivänä kissa löysi äidin lankat ja laittoi langat ihan solmuun. Hyppäsi vielä rukin päälle ja härkäsi pukinkin ajamaan minun pihasta matkalleen. Huomasinkin on pulli, jota päätin lähteä seuraamaan. Aurinko paistoi ja linnut lauloivat oksalla. Äiti oli tullut myös aurinkoiselle oksalle istuskelemaan poikastensa kanssa ja piti lintukoulua poikasia.
Poni siellä etsi kesäistä päivää ja iloisesti laukkasi pitkin niitä.
Minua tuli vastaan 3 pientä porsasta, vanhin heitä veli Ponteva, keskimmäinen veli Viulu ja nuorin veli Kuilu. Mutta siis veli Ponteva ei ollutkaan mukana. Hän taisi olla rakennuspuukissa. Porsasveljekset kertoivat lähes joutuneensa susiuhan ateriaksi, mutta vanhimman veljen huolella rakennetusta punaisesta tiilitalosta ei susiukka saanut porsaita suuhunsa. Kylläpäs possuja nauratti suden puhkuminen ja uhkuminen. Porsaat lauloivat susiukalle. Keijut ovat niin ihania. Kerranpa tässä joulussa puhuin eteenpäin, että olin kerran tavannut keijun, joka oli ollut Norjassa Vuoren kuninkaan huolassa. Ja siellä peikot, menninkäiset ja keijut tanssivat piirileikejä. Voitteko kuvitella, että Rosa
Haydn kertoi minulle, että hovissa sonaatti oli huippusuosittu 1700-luvulla. Se taitaa olla huippusuosittu jo tänä päivänä, mutta silloin se oli varmaan vielä vähän enemmän. Niinpä pyysin häntä soittamaan minulle Aidon sonaatti.
kertoi, että hän osaa hauskan kappaleen, jolla on aika erikoinen nimi. Arvatkaa, mikä se on. Tamburiini, aivan oikein. Se on erittäin iloinen ja suorastaan hyppelehtivän nopea kappale. Se oli yksi musiikin laji, jota soitettiin paljon 1600-1800-luvun väleissä. Ja Minne ja neiti aikoi nyt soittaa meille tamburiinin. Kuule Minne, minulla on tässä ihan aito tamburiini. Saanko yhtyä soittaa? Voi kiitos. Menin takaisin aikakakseni tykö ja päätin jatkaa matkaa. Päätin ihan vähäisen ja varovasti kääntää notikoita, jotta pääsisin takaisin omaan matkaan. Astuin ulos katselista. Ja missä minä olinkaan? Olin ihmeellisessä trooppisessa sademetsässä. Siellä oli niin kaunista. Trooppiset kukat loistivat kilpaa toistensa kanssa ja lintujen laulu kiiri korviin. Tuo kukka ihan tunnutti minua. Ja nyt se rätsähti silmään. Eihän se olekaan kukka. Sehän on ihan ilmielävä ja aito kameleon. Thank you.
kovasti. Jos ei tuo yksi kameleontti, niin se räpsäytteli minulle silmän, että Tokko olisi huomannut koko kameleonttia. Mutta ei, kotihan täällä ei ole, joten pitää edelleen yrittää löytää nupikoiden oikea asento. Eipä siis muuta kuin matkaan jälleen. Nyt yritän vielä varovaisemmin kääntää nupikoita. Ihan vähän painoa. Katsotaan nyt miten käy. Kurinaa, epämääräinen aika ja sitten hiljaisuutta. Astelen ulos aikakoneesta ja mitä siellä näen? Hei, tuolla on 3 kameranäköistä nuorta miestä jotain toukomusta. Se on aivan ilmi-elävä MacGyver, ihmeen mies. Hänen parha työkaverinsa oli siis joutunut tällä kertaa Amerikkaan ja 1990-luvulle todennäköisesti. Voi, kyllä tämän ketun seikkailut olivat nyt jo aika kaukana turvallisesta kotimetsästä. Mutta reiluna kaverina hän lupasi, että saan sitä ainahan niin kauan aikaa, että pääsen kotiin takaisin. Kohta kuului kovaa siellä. MacGyver kysyi, tiedätkö mikä eläin on vielä voimakkain ja voi vielä haravalla harjata hampaitansa. No, en kyllä ihan heti tiedä, pitääpä vähän miettiä. Saisiko teiltä apua? Kuka tietää, mikä eläin voi harjata haravalla hampaa? No, hepokattihan se on, mutta mikä on hepo? Ei saa minulta homma.
Tai siis ainakin yritti. Kyllä siihen olisi tarvittu käyttöohjetta. Olin nimittäin säätänyt itseni Etelä-Amerikkaan seuraavalla yrittämällä ja vieläpä tarkemmin Argentiinaan. No mistä tiesin? No sielläpä sattui olemaan liukuspäivä ja tämä kettu on kyllä opetellut kotimetsän eläinkoulussa todella huolellisesti eri maiden ja kansallisuuksien liittyen. Kohta minua vastaan käveli muusikoita, jotka kertoivat minulle, että Argentiinassa tango on hyvin kuuluisa musiikin muoto. Pitää olla tietoa ja pitää olla taitoa sekä harjoitusta että osaa anteeksi, mulla meni rivikukka, minä etsin sen, että missäs minä olen menossa tällä hetkellä. Eli pitää olla tietoa ja harjoitusta, että sitä osaa käyttää. Se on vähän niin kuin tämä soittotaitokin, eli ajan kanssa päästään eteenpäin. Taidot karttuvat pikkuhiljaa. Mutta taas matkatin aikakapselilla ja pääsin seuraavaan kohteen.
hiljalleen jatkumaan. Ja tämän jälkeen päätin ihan metronomin tarkasti säätää minun aikamatkustuskoneeni napikoita, että pääsisin vihdoin ja viimein sinne omaan aikaan ja mahdollisesti edes lähimaiden kotiin. Niinpä säädin, aikakone purisi. Ja kun astuin sieltä ulos, en ollut lähelläkään kotia, vaan olin saapunut ihanaan Espanjaan. Ja siellä tarkemmin ottaen Malagaan. Ja siellä kauniit espanjattaret soittivat minulle maagalaisen säkän. Jälleen yrittää päästä eteenpäin. Niinpä istahdin aikakapselin ja pistin matkan taas päälle. Ja nyt päätin, että antaa mennä aika vauhdikkaan, joko metronomin tarkoittaa ei Mutta seuraavalla kerralla, kun astuin ulos, niin olin joutunut Kiinaan ilmeisesti ja siellä bambuvarsimetsikköön, koska vastani käveli ihan aito panda.
tämä et voi ihan pienestä anna kyllä periksi. Tässähän pääsi seikkailemaan ympäri maailmaa ja mitä kaikkea hienoa musiikkia olenkaan saanut jo kuulla tähän mennessä. Ja kyllä minun nyt täytyy löytää jostakin puhelin, että saan soitettua kotiin äidille, niin hän on varmaan jo suunnattoman huolissani siitä, missä minä olin. Ja kappas kummaa. Siinähän oli ihan aito puhelinkoppi, vaikka oli kiinalaisessa bambuvaasiretsissä. Kyllä, tuosta vain yksi puhelin löytyi. Kyllä. Oi, saisiko kuulla sillä voidaan tietoa musiikkia?
jonka hän antoi minulle ystävällisesti. Aikamatkustuskapselina oli jo mennyt sisään. Neuvoksi hän antoi minulle, että pistäisin silmät kiinni ja toivoisin määrän. Ensin minua vähän hylittiin ajattelemaan olla kotiin. Mutta hetken mietittyäni ajattelin, että jos aikamatkustuskatseli oli toiminut, niin miksei lentävä mattokin. Istuin siis maton päälle ja päätin, että pistän silmäni kiinni ja esitän toiveen. Koti, ja tarkemmin ottaen kotimetsä. Kun avasin silmäni, matto oli laskeutunut kotimetsän tutun polun varrelle. Voitteko kuvitella, kun kävelin kotiani kohti tuttua potkua pitkin maalaistavan kanavan takkaiseen metsään? Alkoi sataa pikkuhiljaa lunta ja oli tullut talvi. Lunnen hiljalleen sadellessa mietin, kuinka musiikki meitä maailman tekee ja kaikkia muitakin eläviä yhdistää. Kylläpäs oli pitkä, mutta matkan arvoinen musiikkireissu.
avustaja Sini kanssa tänne ilman muuta mukaan. Ja nyt saan raikkuvat aplodit kumarille. Erityisen kiitokset meidän Kristiinaopille kaikista tästä suunnittelutyöstä ja organisoimisesta ja ideoinnista. Aivan ihana asia ja te opettajat, jotka olette olleet mukana toteuttamassa tätä projektia. Ja erityisen ihanaa, että meillä oli sitten yhteistyökumppanina Ammitylpiste, joka loitti nämä ihanat kasvumaalaukset täällä. Kaikille oikein paljon kiitoksia ja kiitos yleisölle, että tulitte tänne. Odotamme ensi keväässä. Varmaankin saamme jatkaa. Toivottavasti. Hyvä.